No, alku oli meiltä heikko, että oltiin kyllä varovaisia. Tietysti tuossa niin kuin katsoo kokoonpanoakin, niin, tietty viisaus ja kärsivällisyys niin kuin pitää olla, mutta ei se silti tarkoita, että kyllä tuo pelissä silti pitää tehdä itsensä tykö, että pelaa sitä peliä. Sitten 3 viimeistä minuuttia ekassa erässä oli meiltä parempaa, ja sitten kolmoserässä varsinkin, niin meillä oli kyllä tontteja tasotettiin, niin olisi ollut kyllä mahdollisuus siinä sitten niitata pari häkkiä lisääkin, mutta ei tänään osunut sitten, että toi ratkaisu, niin se oli yksinkertaisesti, niin se oli häpäisy. Kiitoksia Miikka. Hokin päävalmentaja Jarkko Heikkinen, mietteet pelistä. Joo, no hyvä lähtö saatiin. Tietysti vähän yritettiin iskeäkin, kun kaveri pelannut 3 ketjulla eilettäin ja tänäänkin tietysti 3 liikenteessä. Ja hyvin onnistuttiin siinä ja saatiin hyvää painetta, mutta ei toki tulosta 5-5 pelissä. Mutta sitten tuli pari jäähyö, hyvin tapettiin ne siinä, mutta jotenkin se peli luiskahti siinä vaiheessa vähän meillä käsistä ja vastustaja alkoi tulla varmasti omalla tekemiselläänkin niin paremmin mukaan ja viemään sitä peliäkin ehkä siinä eka erän lopussa, mutta toinen erä tasaista vääntöä, että jotain pelilukuvirheitä meillä tulee aika paljon tuossa pelissä, että unohtuu merkata omat äijät ja sun muuta, että välillä kiekollinen pelaaminenkin on vähän semmoista rääpimistä sinne sun tänne, että mutta tietysti pelissä vauhti on kova ja osalle se tuntuu välillä, että se on vähän liian kova, että ei ihan nähdä niitä oikeita ratkaisuja sillä kentällä osata tehdä tai pystytä tekemään, että mutta tietysti silloin se voisi olla se purkukiekkokin paikallaan, ettei väkisin yritä koko ajan lapoja ehtiä sieltä ja pelata lavasta lappaa sitä jääkiekkoa, että kyllä siinä pelissä tulee väkisin kaikille niitä tilanteita, että nöyrä purkukin pitää tehdä ja väljemmille vesille sitä kiekkoa. Noin ylivoimalla 2 saatiin tänään, että se oli tietysti tärkeä onnistuminen meidän ylivoimalle, että se on aika hiljaista ollut aika pitkään tässä, että sitä kautta onnistuttiin tuo voitto kairaamaan, että jännittävä loppu oli ja vähän altavasteina oltiin edelleen 3 erä, että paikkoja kyllä annettiin tai kaveri loi sitten itsekin omalla hyvällä tekemisellä. Mutta Seppänen oli sitten niissä paikoissa vahva ja hoiti tilanteet ja pysyttiin vielä pelissä mukana. Että kova taistelu, kärkiporukka saatiin kaiettua. Hieno juttu meille. Kiitos.